Moi! Tänään, kuten näette, on tiedossa hieman erilainen video, koska mulla on täällä vieras. Ja heti alkuun mä haluan sanoa, että mä en aio kirjoittaa tekstityksiä tähän videoon, koska keskustelujen litterointi on tosi kova työ ja tekoäly ei vielä oikein osaa suomen puhekieltä täydellisesti, joten mulla menisi tuntikausia siihen, että kirjoittaisin kaikki tekstitykset, mutta jos te haluatte kuunnella keskusteluja suomen ja englanninkielisillä tekstityksillä, niin mulla on erikseen kurssi sitä varten, mutta YouTube mun mielestä tekee automaattisesti tekstitykset suomeksi, joten seuratkaa niitä. Eli mulla on siis tänään elävä todiste siitä, että ei suomalainen, vaan ulkomaalainen voi saavuttaa erittäin korkean tason suomen kielessä. Eli Matt on kotoisin Australiasta ja opiskellut suomea vuodesta 2009 lähtien, mutta asuu nykyään Suomessa, on töissä sähköalalla ja käyttää suomea joka päivä. Ja itse asiassa Matt kertoi mulle, että aikaisemmin suomi oli niin kuin harrastus ja nykyään se on vaan normaali arjen kieli. Ja Matt on myös opettanut ulkomaalaisille suomen kieltä parin vuoden ajan. Ja tässä videossa me siis jutellaan Mattin kokemuksista Suomen opiskelijana, ja mä toivon, että tämän keskustelun avulla te saatte näyttöä siitä, mikä on mahdollista myös teille, Suomen opiskelijoille, ja mä oon varma, että on tosi kiinnostavaa kuulla suoraan henkilöltä, joka on ollut samassa veneessä kuin te suomen kielen kanssa. Okei, Matt tai suomeksi Matti. Ehkä mun pitäisi kutsua sua Matiksi. No, Tervet... niinhän se on mennyt, kyllä. Joo. Tervetuloa mun vieraaksi tänään. Mä oon tosi innoissani tästä keskustelusta. Ja ihan alkuun mä haluaisin kysyä, että mikä sai sut kiinnostumaan suomen kielestä? Miksi sä aloit opiskella suomea? No, kiitos, kiitos. Mä aloin opiskelemaan suomea siksi, kun siis lukion aikana mä olin kiinnostunut siis Dudsoneista ja siis kuuntelin aika paljon metallia ja siis kun mä katsoin siis netistä, että mistä kotoisin kaikki nuo bändit oli, niin huomasin, että sekä Dudsonit että kaikki nuo bändit, joita mä kuuntelin silloin, ne oli kaikki Suomesta. Niin mä ajattelin, no, kai on pakko mennä siihen Suomeen, että mä saan kokea niitä siis livekeikoja ja sun muut, ja ehkä tavata noi ihan Dudsoneitakin ihan siis siellä, ja kun ainakin Australia on hyvin kaukana siis koko maailmasta periaatteessa, ja siis varsinkin kun puhutaan vaikka livekeikoista, niin ei yleensä tule hirveän monta bändejä siellä. Kyllä joitain bändejä menee, mutta jos on ihan vähän erikoisempia, varsinkin vaikka siis metallibändejä, niin se on kyllä harvemmin kun mitä on muut tarjolla, niin mä ajattelin, no varmaan fiksuin olisi mennä vaikka Suomeen ja katsoa niitä siis siellä livenä, ja jostain syystä mä luulen, että Suomessa ei puhuta mitään englantia, niin olisi pakko oppia vähän suomea, ja no siitä se varmaan lähti, ja tässä me nyt ollaan. Okei, eli sä muutit sitten Suomeen jossain vaiheessa. Milloin Mhm. tämä oli ja millä tasolla sun suomi oli siinä vaiheessa? Ensimmäistä kertaa, että muutin Suomeen, mä muutin 2015, en mä muista kuuta enää, mutta se oli Mm. jotain vähän siis ennen kesää, niin mä sanoisin jotain toukokuuta, tai sitä, että se oli vähän viilentämässä auseissa ja menisi kuumemmaksi Suomessa, niin se oli vähän Mhm. sellainen, että no piti käytä huppari auseissa pari päivää ja sitten muutin Suomeen, sitten ei ollut, oli vasta niitä ensimmäisiä päiviä, missä ei tarvinnut enää käytä ihan hupparia, niin se oli vaan ihan toimi nätisti silleen, mutta joo, siis mä muutin silloin ja mä olin opiskellut jotain 3-4 vuotta siihen mennessä ja no luulin, että osasin hyvin suomea, mutta voin kyllä vakuuttaa, että en osannut. Niin se on ihan tullut ihan siis ilmiselväksi, kun taaksepäin katson, niin kyllä se ymmärrystä ei ollut ollenkaan olemassa. Ja kyllä mä osasin lausua hyvin, kuten siis puhuttiin, niin se lausuminen on aika hyvin, siis helppoa, niin se kyllä onnistui melko hyvin, mutta sitten se vaan hämmensi porukkaa vähän enemmänkin, kun mä puhuin ihan selkeästi ja lausuin oikein, mutta sitten kun ne vastasi, niin mä olin vaan ihan vähän kuin
päävinossa, että mitä helveti toi nyt oli, oliko toi Suomeen mukaan, kun en ymmärtänyt tota ollenkaan. Ja ihmisiä oikeasti kattoi mua, kun mä olisin ehkä vähän hidasjärkinen, että kun se oli vaan, että no, mä puhun, niin ok, ja sitten kun ne puhuu takaisin, mä oon vaan, no, miten noi on? Että se oli vaan oikeasti vaan, että ja enemmän kuin siis, joo, enemmän kuin joo, pari on tullut ihan kysymään, tai että vaikka ympäripyöräisesti, tai sitten ehkä vähän niin suorasanaisesti senaisemmin, että no kato, ootko sä vähän niin hiiras tyyppi? Se vaan, että no ainakin tietääkseni, mutta, mutta, mutta se oli kyllä sellainen, että se oli niin epätasapainossa mun ihan puhuminen ja Mm, kuunteleminen, niin mhm, se kyllä mä huomasin, että vaikka mä osasin sanoa melkein, no siis mitä tahansa, että mä yritin sanoa siihen aikaan, en pystynyt ymmärtämään niitä samoja asioita yleensä, jos joku sanoi niitä ihan tavalliseen tapaan. Ja huomasin, että vaikka mä olin harjoitellut siis sosiaalisessa tilanteissa auseissa, tai sitten mulla on ollut muutama kielivaihtokaveria siinäkin, niin ilmeisesti ne kaikki puhui mulle hitaammin ja mm, selkeämmin kuin tavallinen suomalainen, niin sitten se oli vaan, että mä luulin, että kato, mä oon puhunut Terien kanssa, mä oon puhunut ton tyypin kanssa, mä oon puhunut Samin kanssa niin koko ajan, niin kyllä mä osaan suomea jonkin verran, ehkä olisi jotain haasteita, mutta sitten kun mä tulin Suomeen, huomasin, että no, ne puhui nopeammin ja epäselvemmin, ja sitten se oli joo, vaan, että no okei, no miten tämä nyt toimii, ja sitten meni multa jotain 6 kuukautta ennen kuin mä pystyin ymmärtämään, mitä mulle sanottiin, ja silloin pystyin vastaamaan englanniksi, että ei ollut aikaa ollenkaan siihen edes, siis ah, kääntää sitten mun päässä takaisin suomeksi, niin mä olisin pystynyt vastaamaan sulle saman tien vaan enkuksi, mutta sit jos mä halusin vastata suomeksi, niin siihen meni kans vielä 2 tai 3 kuukautta lisää, että mm, että mä olin keskustelussa suomalaisten kanssa ja vastasin vaan koko ajan englanniksi, kun ne puhui mm, mulle suomeksi. Sitten se oli vaan, että no, nyt mä pystyn vaikka siis kääntämään sitä tarpeeksi nopeasti, että mä voin puhua vähän suomea siis takaisin, kun mulle puhutaan suomeksi. joo, Mutta joo, siihen meni aika pitkä aika, vaikka mä olin opiskellut siis vuosia, siis viikoittain siis yksityisopettajan kanssa mm, siihen mennessä, niin se on kyllä vaati aika paljon, mutta myös se oli, joo, en ollut oppinut kieltä siis sujuvaan tasoon ennen, niin se ehkä oli vähän sitä, että en tiennyt, mitä mä olin tekemässä, niin se oli vähän, että no kokeilee ja katsoo, joo, millaisia tuloksia tulee, niin aivan. Mutta kun sä muutit Suomeen, niin tietenkin kaikki sun ympärillä puhuu suomea ja sä kuulit sitä paljon ja kaikki radiot ja TV tietenkin se, oli se on suomeksi. Ja, Se on totta, mutta kans pitäisi myöntää, että silloin mä asuin silloisen tytöystävän kanssa, niin silloin siis mä puhuin, no hänen kanssa en mä välttämättä puhunut suomea, mutta mä puhuin sen veliin kanssa ja sen mm, koko perheen ja suvun kanssa, mutta siis mun kokemus nyt, kun mä oon nyt viime aikoina asunut Suomessa ja mä oon ihan, siis en ole ollut seurustellut suomalaisen kanssa täksi ajaksi, niin se mun kokemus täällä nyt on ollut hyvin erilainen kuin mitä oli, siis kun mä asuin suomalaisen kanssa, niin kyllä mä kuulin, kuten selitit, että mä kuulin Suomea joka päivä ja se oli puhuttu mun ympärillä sun muut, kun mä asuin täällä ennen, mutta nyt jos en olisi osannut jo valmiiksi Suomeen, niin mä sanoisin, että mä oon vaan australialainen, kuka asuu Suomessa, mm-hmm. niin se ei ole välttämättä yhtä helppoa, ellei et ole vaikka kouluikäinen tai jotain, niin Joo, jos et ole, siis kun ei kukaan pakottaa sinut kuuntelemaan yhtään mitään ihan kieltä, ja jos meet jo lähikahvilaan salakuuntelemaan jotakuta toista, niin se ei välttämättä mene hyvin. Niin se on ihan, se ei ole aina yhtä helppoa tai selkeä tehdä sitä noin päin kuin mitä siis mulla kävi, että mulla oli silloin siis suomalainen puoliso ja hänen siis koko suku autoi mua tavallaan vaan ihan mm, puhumalla mun ympärillä, niin, joo, mutta se ei välttämättä onnistuisi nyt, ellen oikeasti pakotaisin itteni siis tollaiseen tilanteeseen. Että nyt mä oon kyllä ollut vaikka ihan siis käytämässä sitä työssä ja koulussa sun muut, mutta se kyllä kans vaatii tietyn pohjataso, että, joo, että pystyy tehdä tollaista, että ei se ole ihan hirveän helppoa vaan lähteä työelämään käytäen vierasta kieltä, niin se, totta. se on, ja varsinkin yksikielisiä ihmisiä aliarvioi sitä, että kuinka vaativa toi
hyppy on. Mm-hmm. Että se, mä oon huomannut kans, että se, no jos mä haluan vaikka siis Belgiaan siis reppureisaamaan jotain, että siis että mä pystyn tilaamaan kaljaa tai ihan no, kysyä, missä on juna-asemaa ja tuommoista, niin se ei välttämättä vaati hirveän paljon, toi taso ei ole hirveän korkea, mutta sitten Totta. jos sä haluat olla siis Belgiassa ja työskennellä, varsinkin vaikka nykyään työskentelen aika teknisessä ympäristössä, niin jos mä haluaisin vaikka tehdä niin pitäisi kyllä siis osata aika paljon sitten kieltä, ei ole vaan noi siis teknisiä sanoja, mitä kuuluu siihen ihan alaan, se on vaan kaikki niitä sanoja, mitä on ihan sen ympärilläkin, että Mm-hmm. siinä voi olla jopa siis 20 000 sanaa, mitä pitäisi muistaa ulkoa ennen kuin voi alkaa perehtyä siihen ihan alan sanastoon, ja se ei ole mitään ihan pieni siis tehtävää itsessään, Mm-hmm. mutta joo. Joo, siis todellakin mä kuulen monesti ihmisiltä ja tunnenkin ihmisiä, ulkomaalaisia, jotka asuu Suomessa, mutta jotka ei puhu suomea eikä halua opiskella suomea välttämättä, koska ei välttämättä tarvi sitä, koska siis on sellaisia työpaikkoja, joissa sitä ei tarvi. Ja sitten tietenkin suomalaiset puhuu yleensä yleisesti ottaen hyvin englantia, Niin. niin sitä ei välttämättä tarvi, mutta sitten kuitenkin elämä voi olla helpompaa, voi pystyä tekemään erilaisia asioita, kun puhuu sitä kieltä. Niin Mm. sä mainitsit just toi, että sun työssä sä käytät sitä ja se on tosi hyödyllistä. Onko muita niin kuin, tavallaan asioita tai ö, tilanteita, mitkä on sulle auennut sen takia, kun sä puhut suomea? No mä sanoisin, että koko mun ura Suomessa ei olisi onnistunut, ellen osannut jo valmiiksi siis melko hyvää suomea, niin se oli kyllä sellainen, että no varsinkin kun mä aloitin, kun tällä kertaa kun mä muutin korona-aikana Suomeen, niin tämä oli toinen kerta, että mä muutin Suomeen, niin ää, silloin mä menin suoraan ammattiopistoon siis suomentamaan, kun mä oon sähkäri ammatiltani, siis Auseissa, niin mun piti saada paperit suomennettu, ja Mm. mä tein sitä siis suorittamalla toi siis sähkärin tutkinto Amiksessa, ja toi, siis toi ei olisi onnistunut ollenkaan ilman sitä suomen kieltä. Joo, siis sulla tosiaan on kokemusta myös kielten tai suomen opettamisesta ja myös kielten oppimisesta. Ja sä lähetit mulle tällaisen oppaan kielten opiskeluun, jonka sä oot kirjoittanut. Ja mä näin, että me ollaan hyvin samalla aaltopituudella kielten oppimisesta. Ja tässä sä kirjoitit paljon yhdestä aiheesta, josta mä itse en ole kauheasti puhunut mun kanavalla, joten mä haluaisin kuulla sun kokemuksista liittyen siihen. Eli mä puhun tietenkin lukemisesta, mikä on kuuntelemisen lisäksi toinen tämän Comprehensible Input-metodin osista. Ja tietenkin yleensä tekstitysten lukeminen on myös lukemista, mutta se, mistä sä erityisesti puhut tässä oppaassa, on kirjojen lukeminen. Niin voisitko sä selittää lyhyesti, että millä tavalla kielten opiskelijan tai suomen kielen opiskelijan kannattaa aloittaa lukeminen ja millaisia kirjoja ja mitä tehdä, jos ei ymmärrä, mitä lukee? No, siinä on aika paljon asiaa, niin kuinka paljon aikaa sulla on, niin se on jo aika paljon pitäisi ihan siis puhua siitä, mutta no, mä sanoisin, että se on yksi niitä ihan siis ydinasioista kielen oppimisesta, että riippumatta kielestä, että pitäisi kyllä osata lukea. No totta kai se riippuu siis oppilaan tavoiteista, että jos vaan haluaa reppureisaamaan, niin sitten ei välttämättä tarvitse lukea hirveän paljon yhtään mitään, Mm, mutta siis yleensä, varsinkin jos meinaa asua jossain siis maassa, jossa toi kieli on opetettu, niin tai siis puhuttu, anteeksi, niin sitten se on mun mielestä olennainen osa sitä oppia, ja se on, no, aika huono, jos joku laiminlyö sitä, ja se huomaa kyllä, että on ihan joitain siis muotoja sun muut, jotka on vaan kirjoissa, siis romaaneissa tai ihan tekstikirjoissa sun muut. Ja jos ei ole tottunut lukemaan tommosia, niin kyllä mä oon huomannut, että vaikka keskustelussakin, niin noi sanat ja muotot ovat tullut
esiin, mutta kun ne on niin harvoin kuultu yleensä siis keskustelussa, niin Mm. sit, jos toi on se ainoa kokemus, mitä oppilaalla on, niin sit se on vaan, että no toi on taas hebrea, emme ymmärrä sitä, Mm. niin on ihan tullut ihan tämmöistä, mitä en osaa tulkita ollenkaan, ja sitten kun ne lakkaa puhumasta noilla siis hirveillä kirjakielisanoilla, sit mä voin ymmärtää sitä uudestaan. Se on vaan, että no se on ihan kyllä totta, että kyllä pitkälle pääsee vaan ihan puhekielellä, mutta toi lukeminen on Joo. siis olennainen, mutta se on kyllä vähän kyseenalaistava, että miten aloitetaan, kun se on aina hyvin ranka siis aloittaa, että mä voin vakuuttaa, että mä yritin oppia lukemaan suomeksi no 2 tai 3 kertaa ennen kuin mä onnistuin lopuksi, ja se oli vaan, että no meni paljon aikaa, enkä edistynyt juuri ollenkaan, ja sitten se oli vaan, no joo, yritetään myöhemmin, sit kun mä osaan vähän enemmänkin, ja no vaikka silloin, kun mä loppujen lopuksi onnistuin oppimaan sitä, niin mun kielitaso oli siis melko korkea jo silloin, mutta se ei, siis jotain vielä puutui, Mm-hmm. ja sanoisin, että no ei voi kyllä korvata siis tota kieltä, mitä on kirjoissa, siis muulla kuunnellulla omasta Joo. kielestä, mutta ää, Siis joo, joo, meinasit jos sä, mä voin tuohon joo, sanoa, joo, niin joo, siis sano vaan. tosiaan niin, siis tavallisessa niin kuin elämässä monesti ihmiset, siis natiivit puhujat käyttää niitä tiettyjä sanoja. Aina sanotaan kiva ja hienoa ja hyvää ja esimerkiksi. Mutta sitten Mm, kirjoista oikeasti saa niinku semmoisen paljon rikkaamman sanavaraston, koska yleensä kirjailijat tai jopa kääntäjät haluaa käyttää sellaisia sanoja, jotka oikeasti kuvaa todella hyvin sitä, mistä se siinä on kirjassa totta, puhutaan, juuri niin näin, juuri just näin. sanavaraston niin kuin laajentamiseksi mun mielestä lukeminen on niin kuin Se, jopa omalla mm. äidinkielellä todella tärkeää. Se on totta, ja se on siis nähtävissä siis eri siis puhujien siis keskuudessa, jopa äidinkielipuhujina Mhm. keskuudessa, kun siis jos mä katson vaikka 2 australialaista, niin siis niillä ei ole välttämättä samanlaista sanastoa tai saman tasosta sanastoa, niin kyllä on mahdollista, että jos toinen on ihan siis aika kova lukemaan ja toinen ei, niin se on hyvin mahdollista, että tulisi vastaan semmoisia sanoja, jotka on vaan, että no, en mä tiedä, mitä toi tarkoittaa. No, toi on aika arkipäiväinen siis sana kirjoissa, jo en ole lukenut mitään kirjoja. Ja se vaan, no, se ei se ole puhdasti vaan ihan siis kielen oppimisesta kiinni, kun se voi, toi sama ilmiö on ihan suomalaisten keskuudessa kanssa, että se on vaan, Mhm. että no jotkut lukee, jotkut ei, ja sitten se on vaan eri tasoja, niin Toinen asia, mitä mä ajattelin, niin siis kun me puhuttiin just siitä, että Suomessa on tämä puhekieli ja kirjakieli, ja yleensä kirjat on kirjoitettu kirjakielellä, mhm. niin onko tämä sun mielestä ongelma Suomen opiskelijoille, vai kannattaako silti aloittaa lukeminen suomeksi? Siis se vaikeuttaa asioita, mutta se Mm. ei, se ei ole mitään estettä, ja se vaan, no se vaan vaikuttaa siihen, että miten sä lähestyt sitä ja koska sä lähestyt sitä, niin mä sanoisin, että no mulla on tietty tapa siis alkaa lukea siis toisessa kielessä, mitä mä oon nyt harjoitellut myös espanjan kielessä, mutta se ei ole siis kaiken mielestä siis oikea tapa, niin varmaan on niin yhtä monta eri tapaa kuin mitä eri Mhm. oppia onkin, mutta no se on kans, sanoisin vaan, että se vaatii vähän enemmän sinnikyyttä, tai ihan, kun suomeksi puhutaan ihan sisusta, Joo. että se on vaan, että vaatii vähän enemmän sisua, että pystyy sinnittelemään sen kunnes siis pääsee sen ihan kynnyksen läpi, että sitten se alkaa sujumaan itse, mutta se on myös aika raskasta aluksi, ja varsinkin Mhm. jos menee vaikka mun menetelmällä, se on kyllä hyvin vaikea alkuvaiheessa, mutta sitten kun pääsee vaikka vauhtiin, niin sitten se on, siis se vähän tekee itsestään, että ei ole enää, ei tarvi enää siis ajatella sitä hirveän paljon tai ihan tehdä tai ponnistaa siihen, kunhan vaan luet päivittäin, niin sitten Joo. se tulee vaan, ja siis noi hyödyt tai edut tulee siitä ihan vaan Mm. ihan siis kun ihan tyhjästä tai kun taikaa, mutta että jos onnistuu löytämään jotain kirjaa, mitä siis saa sut
siis ajattelemaan, että no mitä tapahtuu seuraavaksi, niin sitten Mm. se auttaa aika paljon, kun sit toi siis uteliaisuus tekee tai raskaampaa työtä, ja sitten se on vaan, Joo. että no, että sillä voi, että no, okei, no mun pitäisi katsoa, että no kuka se olikaan, kuka teki tota tai mitä vaan, että se vaan ihan Mm. jatketaan vaan, siis lukemista vaan, että me saadaan sitä selvää. Joo. Mm. Ja mitä kirjoja sä itse luit suomeksi aluksi? Mä yleensä siis suosittelen niitä siis kirjoja, jotka ovat tarkoitettu vaikka siis natiivin lapsille, mutta siis on oltava varovainen, että saa vaikka sellaisia, mitä on tarkoitettu lapsille, jotka ovat 8-vuotiaasta siis 12 suunnilleen, niin Mm. toi mä oon huomannut, että toi on ihan hyvä siis ikäraja, kun siis jos mennään vähän nuorempaan, niin luulisi, että tekstit menis helpompaa, mutta ei ne välttämättä meekään, kun ne alkaa puhua vaikka rytmillä ja ne käyttää vaikka niitä ihan ääniä, että se on vaan ihan assonance ja Mm. rhyming sun muuta, että se ei ole niin Aivan. paljon niitä, ja mä oon kyllä pari kertaa erehtynyt ja ottanut jotain ihan lastenkirjaa ja yrittänyt opettaa siis käytäen sitä, ja sitten se on Mm. ollut, mitä helvetti toi sana nyt tarkoittaa, toi on vaan, kysy jotain suomalaista, että joo, toi on semmoinen sana, mitä me sanotaan ihan lapsille, että se käyttää kaikki niitä vokaalit, että se on hyvä. No Joo. se käytetään tosielämässä koska. Ei ollenkaan, paitsi kun silloin kun puhutaan lasten kanssa. No, okei, no hyvä, no ei käytetä tätä kirjaa enää. Eli jos olet Ja, lastentarhaopettaja, niin kannattaa lukea, mutta jos et, niin, no tai jos joo, sulla on lapsia, niin no sitten. juuri niin, mutta mä sanoisin siis, jotain mitä mä luin lapsena oli toi Goosebumps Mä series, luin niitä kanssa. mutta ne on ollut tosi hyviä, siis mä oon Joo. käyttänyt niitä siis suomeksi ja espanjaksi nykyään, ja mä sanoisin, että Mm-hmm. noi on ihan erinomainen esimerkki siitä, missä olisi hyvä aloittaa. Ja siis vaan ihan tasoltaan, ja sitten niillä on aika laaja sanasto sun muu. Mutta samalla mä sanoisin, että pitäisi vähän perehtyä niihin alkuperäisiin, siis omalla kielellä etukäteen. Että pitäisi olla vähän tuttuja Joo, niitä tarinoita ennen kuin vaan uppoudu niihin tarinoihin tietämättä yhtään mitään niistä. Niin totta. kun se voi olla vähän liian jyrkä alku siihen lukemisen Joo. uraan. Mutta joo, Siis sä itse asiassa kirjoitit tuossa sun oppaassa samasta, mitä mä oon itse käyttänyt. Mä oon lukenut Harry Pottereita niin kuin varmaan se, kaikilla kielillä, koska mä oon lukenut ne suomeksi niin monta kertaa, että mä muistan niin kuin, se ne on tosi kyllä hyvin. siitä on kyllä siitä on tullut mulle ihan kuin Rosetta Stone, oma Mm-hmm. Rosetta Stone, että Joo, mä oon katsonut, kun mä oon lyhyesti opiskellut ruotsiakin, niin mä kuuntelin sitä äänikirjaa, Harry Potterin äänikirjaa siinä, että se oli vaan, että no, jos osaa sitä jo ulkoa, sitä tarinaa, se joo. helpottaa, että pystyy vaan keskittymään vaan niihin sanoihin Mm-hmm. ja muotoihin ja siis niihin kielioppiasioihin. Että se auttaa aika paljon, että osaa jo valmiiksi, tai siis mitä meinaa tapahtua. Niinpä, siis Mm. totta. Ja mä itse nyt aion aktivoida mun Espanjan tänä vuonna, mikä tietenkin vaatii puhumista. Mä yritän puhua sitä, mutta mä uskon, että nyt olisi todellakin mulle hetki lukea Harry No, Potter kuulostaa. espanjaksi. Tehdäänkö semmoinen Harry Potterin espanjan kielen lukukerho vai? Lukupiiri, kyllä. Niin, juuri lukupiiri vaan. Joo, tehdään niin. Kuulostaa hyvältä. Mä luulen, että tässä oli jo tosi paljon asiaa ja tässä menikin jo aika pitkän aikaa, joten kiitos tosi Joo, paljon kyllä on tästä ihan mennyt. haastattelusta. Oli tosi mukavaa ja mielenkiintoista jutella sun kanssa. Ja mä oon varma, että tästä oli, ja toivon, että tästä oli hyötyä myös kaikille Suomen opiskelijoille. Joten kiitos paljon ja nähdään ensi videossa. Moikka!